Joo, tässä taas. Nähtävästi tämä Oulun tapaus on jatkanut hieman paisumista ja muuta, ja otsikoissa tuntuu pysyvän. Tässä on muutama piirre, joka minua hieman huolestuttaa, jotka on aiemmin ollut tuttuja esimerkiksi Englannissa olleessa tapauksessa. Siinä oli käynyt niin, että maahanmuuttajien pakistanilaisista peräisin olevia ja muuta. Oli vuosien aikana oli paljastu, että siellä on iso jengi ja iso joukko, jotka oli syyllistynyt tällaiseen samankaltaiseen seksuaalirikosten sarjaan, jossa ne joukkona oli ottanut uhrikseen ison määrän alaikäisiä naisia ja muita vuosia aikaa. Jotkut sanoivat, että se oli vuosikymmenen pituinen, aika karua, jos se niin pitkään oli ollut joiltain osin. Ehkä poikiakin oli mukana, mutta kumminkin etupäässä ne tähtäisi niin kuin valtaväestöön kuuluvia. Tietysti tässä on yhden looginen, looginen niin hirvittävyydessä kuin tämä onkin jatkumo. Ne tähtäisi tiettyihin haavoittuviin ihmisiin. Yleensä nämä tämän tyyliset rikokset tähdätään, kun tämä oli näin suunnitelmallisesti, ja tähtää sellaisia haavoittuvaisia. Tässä Suomenkin tapauksessa niin kuin alkoholilla ja muilla oli kuulemma houkutusarvo. No, mielenkiintoinen syötti, jotkut siihen lankeaa. Eli tähdättiin haavoittuvaisiin yksilöihin tietyllä tavalla. Ehkä sellaisia, jotka ei välttämättä ole luotettavia aikuisia lähellä tai lähipiiriä, joka katsos vähän perää, saati ystäviä tai muuta. Niin tämä Englannissa oli tämä tapaus, että niitä oli hyvin paljon, jotkut sanoivat satoja tai jopa tuhansia, vähän yli 1 000 ihmistä. Ja siinä oli taustalla se, koska ne oli vähemmistöön kuuluvia ne ihmiset, niin ne pystyi, miten se tässä, että rasismin pelossa, niin poliisi ei puuttunut sinne. Siellä oli joitain myös suojella niin kuin maahanmuuttajataustaisia ryhmiä ja muita, jotka pysty suojaamaan niitä. Ja tästä ei puhuttu yleisesti. Eli jokin sai sen maahanmuuttajataustaiset ryhmätkin, nekin vaikeni, ettei ne kertonut tästä eteenpäin. Ja poliisit ei tutkinut rasismisyytteiden takia. Tämä on sinänsä mennyt vähän ikävästi siihen äärimmäisyyteen. Jos pelkällä, niin kuin huomattiin somessa, rasismisyytteellä voidaan tuhota jonkun ihmisen elämä tai tehdä hyvin vaikeaksi. Vaikkakin oikeita rasismia on, ja se pitäisi saada jollain tavalla pidettyä poissa. Mutta se syyte oli niin paha, siellä Englannissa pidettiin, ja on sitä edelleenkin, että ihminen, jos syyllistyy tähän, niin hänen elämä voi jää somessa, niin kuin kaikki jäljittää, ja työnantajat ja kaikki muut tekee, saa ilmoituksia, että tällainen henkilö on sulla, miten sä voit ja muuta niin kuin hyväksyä tämän henkilön. Ja luultavasti saa potkut tai jo muu elämä tulee vaikeaksi. Ihmisillä voi olla perhettä tai muuta, josta sen täytyy pitää huolta, samoin omasta elannosta ja muusta, niin se ei voi hirmuisesti tätä puhetta nostaa. Miettikää vaikka, minkälainen tilanne poliisilla on. Jos se sillä paljastuu, että se on syyllistynyt tällaiseen, niin siinä voi olla sellainen tapaus, että sen toimia katsotaan entistä tarkemmin. Oikeasti, niin kuin sanotaan, jos poliisi on syyllistynyt rasismiin oikeasti, niin onhan se nyt aika ikävä tilanne. Eli ne varo sitä tilannetta. Sen takia se tilanne pääsi vuosia olemaan siellä niin paha. Nyt se vasta paljastui, ja että tässä ei valitettavasti ole mitään uutta auringon alla. Ja nyt se on tullut jossain määrin Suomeen. Tämä on sinänsä huolestuttava siltä osin. Miettikäs hetki. Tällainen iso joukko. Tämä ei ole yksittäinen henkilö, joka on sitä tehnyt. Tässä on isompi joukko. Useita henkilöitä osallistunut tällaiseen. Ne on, no, suoraan sanottuna saalistanut jonkun alaikäisen, joka sopii tähän, ja houkutellut sen asunnon, ehkä niin kuin sanoin, alkoholi, huumeita tai jotain, jollain hienoilla puheilla tai muuta. Eikä se on esittänyt sille haavoittuvalle, että on ainoa, joka välittää tai muuta. En tiedä, tämä on arvailu, mutta tällaista on tapahtunut. Niin sitten kun se on saatu, niin koko joukko hyödyntää saaliin, niin sanotusti. Tässä on se huolestuttava piirre. Miettikää, minkälainen miele. Yleensähän niin kuin Suomessa tällaiset raiskaustapaukset ja muut, ne on, no, yleensä tuttuja, tai sitten puskaraiskaus, se on niin kuin napattu yksittäiset kiinni ja siinä. Tässä se on joukko, joka on ottanut sen. Sen jälkeen kiristänyt ja pakottanut sen jatkamaan.
se tarvii aikamoisen mielenlaadun, että pystyy iso joukko tekemään tämän. Iso joukko ihmisiä, monta miestä, jotka niin sanotusti jakaa saaliin, jos käytän tätä termiä. Sitten tulee aika karulta ajatella, niin kuin, että minkälainen niiden mieli tai psykologia tarvii olla, että ne pystyy suorittamaan tällaisen. Ja sitten tässä on hieman pelottavana taustana se, että pakkohan joidenkin, en ehkä ne onnistu salamaan hyvin, mutta jotenkin kuvittelisi, että jotkut huomaisi niin kuin siellä maahanmuuttajapiirissäkin, osa huomaisi, että mitäs noi porukka tekee tuolla. Ehkä siinä kävi, ehkä se paljasti siellä sen, en tiedä. Mutta se on jonkin aikaa ollut, jos se on 2015 vuodesta lähtien. Silläkin puhutaan Oulussa, että ne meni niin kuin yleisillä tiloilla siellä häiriköön ja muuta. Sitä ei vaan niin hirveästi puhuttu. Ehkä sen takia, koska yleisimmin normaalit ihmiset, niillä on töitä, niillä on elämä, niillä on vähän kiire päivisin jotain muuta. Ja ehkä ne on luottaa nuorisoa ja pidetään antaa vapaana nuorisen kulkea, niin se varomattomuus on kostautunut. Niin tämä piirre on siinä, että ne, jos joukko saalistaa ja se tekee tällaista, ja ympäröivää ihmiset ei huomaa mitään näin pitkään. No onneksi Suomessa nyt huomattiin kai aiemmin kuin Englannissa ja puututtiin. No yksikin päivä on liikaa ja yksikin uhri liikaa. Mutta tämä kertoo jotain siitä ympäröivästä tilanteesta. Iso joukko saalistaa, no, alaikäisiä. 10-15-vuotiaat, lähempänä 15 jonkun mukaan, mutta en tiedä, suojelee uhria tällä tavalla. Että näin nuoria, koska ne on haavoittuvaisia. Yleensähän tällainen, jos se joukko, se skannaa hyvin huolellisesti sen ympäristön ja uhrinsa. Jos se valitsee väärän uhrin, se nostaa metelin, ja jos sillä on taustajoukkoja, niin siitä tulee ongelmia. Ja jollain tavalla se joukko on pystynyt saalistamaan sellaisia haavoittuvaisia, jotka ei puhu. Ehkä sitä pystytään kiristämään, pelottelemaan ja muilla saamaan hiljaiseksi. Ehkä siinä on se, niin kuin yksi artikkeli puhuu, että nuoret ei keho, ne pelkää, että menettää kännykän, tai sitten vanhemmat pitää ne välttämättä ihan kotona tai muuta. No, aika karua ajatella, tai vanhemmat ei välitä ja sitten tällaiseen joutuu. Aika karua ajatella. Mutta en tiedä kaikkea, tämä on vaan niin kuin aiemmista tapauksista, mitä maailmalla muistan lukeneeni. Eli ne iso joukko saalistaa, ja pidemmässä ajanjaksossa kukaan ei oikein huomannut tai sanonut mitään. Pelkäskö ihmiset sitä rasismisyytettä, ja viranomaiset, kun on puhuttu jo yksittäistapauksia, että sä voi kaikkia sanoa, niin sitä varottiin. En mä tiedä, käräyttikö sitten, oliko siellä joku maahanmuuttajatausta, että ne käräytti, hei, toi joukko tekee nyt väärin, vai vaikenikö se? Pakkohan joidenkin ehkä jotain huomata, vai ehkä ne vaan salas niin hyvin. Mutta se ongelma siinä, että se rasismisyyte, mitä ne pelkää, tavallinen valtaväestö, estääkö se niitä näkemästä tämän, mitä tapahtuu? Todistusaineisto sanoo, että kyllä. Niin tämä on huolellinen tilanne. Se, toisin sanoen se ongelma pääsee niin pahaksi, että nyt niin kuin nähdään valtio- ja kansanedustajat huolestuneita siinä, kun poliisia ja kaikkea muuta leikattu, ne ei ennätä rikoksia tekemään, niin nyt on huolestuttu, että hitsi, ottaako kansa oman käden oikeuden käteensä. No mitä oikein kuvittelet tapahtuu, jos leikataan koko ajan? Ja sitten tapahtuu tällainen rikos, joka on yksi karmeimpia, mitä voidaan tehdä. Mutta huolestuttavinta on, niin kuin sanoin, tämä oli joukko. Iso joukko ihmisiä, jotka pystyy suorittamaan ja pitämään tällaisen saaliin aisoissa ja estämään, ettei kukaan puutu siihen näin pitkään. Se on huolestuttavaa. Minkälainen tarvii mieli ja psykologia näillä ihmisillä olla, että ne pystyy tekemään tällaista? No, tässä kaikki. Jatkoi.